No niin, nyt me aloitetaan täällä salin puolella ja toivon, että sieltä kahvion puolelta niin tuutte tänne salin puolelle, niin aloitetaan. Ja me tästä vaan jatketaan siitä, mihin me äsken jäätiin ja jatketaan ylistämällä Jumalaa ja kiittämällä ja palvelmalla Jumalaa ja joitakin asioita sitten tuossa tiedotetaankin sitten ylistyksen jälkeen muutamia tärkeitä asioita, mitä on tulossa. Ja John ja Markot sitten taas saa meille jakaa asioita ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Koska ei tiedä, mitä tapahtuu. Amen. Hyviä asioita. Tai sen tietää, että hyviä asioita tapahtuu. Mutta missä järjestyksessä ja mitäkin, niin. Ollaan vapaita ja ylistetään Jumalaa ja kiitetään hänen hyvyydestään. Amen. Onko meidän soittimet vireessä? Onko ylistäjät vireessä? Amen. Onko ylistäjät vireessä? No niin, täällähän muutama ylistäjä heräsi tälläkin puolella. Hyvä. Ylistyshän ei tapahdu aina täältä näin, vaan se tapahtuu. Täällä on vain 4 ihmistä ehkä, mutta suuri joukko ylistäjiähän on täällä puolella, eikö niin? Mutta heillä on etuoikeus johdattaa meitä tähän ylistykseen. Amen. Olkaa hyvä. Sinun
Taivas mata koskee.
Isä, me vaan haluaa olla sun lähellä. Kuunnella sun sydämen sykettä, Isä. Painaa pää sun rintaa vasten, Isä. Ja tuntea vaan, kun sä vuodatat rakkautta meidän yöllä. Se on niin paljon suurempaa, niin paljon enemmän. Isä, me vaan halutaan enemmän. Enemmän. Täyttyä sun rakkaudella, sun hyvyydellä.
thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, because you know just what we need before we say a word. Good father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you, it's who I am, it's who I am, it's who I am, you're a good, good father. Ooh.
Hallelujah. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Yes, we have been very blessed this weekend. Kyllä, me ollaan oltu tosi siunattuja tämän viikonlopun aikana. We have very much enjoyed ourselves. Me todella olemme paljon nauttineet olostamme. It took us a while to get our coffee and our pulla. Kesti hetken aikaa ennen kuin saimme kahvimme ja pullamme. I met one young man and we just kept on talking about prophecy. Tapasin nuoren miehen ja hänen kanssaan jatkoimme vaan juttelua profetaalisuudesta. And then we met a prophetic inventor. Sitten me tapasimme tämmöisen profetaalisen tutkijan. Wow, that's amazing. Tai tämmöisen keksintöjen tekijän ja sanomme, että onpa ihmeellistä. A drink and we spoke to another young lady and she's telling us all these amazing prophetic stories. Ja sitten me tavattiin yksi nuori nainen, toinen, joka kertoi näitä ihmeellisiä profetaalisia kertomuksia. And when I hear this, it makes me feel a little frustrated. Kun mä kuulen tätä, niin saa minut tuntemaan itseni vähän turhautuneeksi. Like I was speaking to this young gentleman, he's just sitting down there now. Eräälle nuorelle kaverille täällä juteltiin hänen kanssaan. It made me feel really frustrated. Ja se sai mut tuntemaan tosi turhautuneeksi itseni. Every one of you, I'd like to sit down for a few hours with a coffee and just listen to everything. Sai sut ajattelemaan, että olisi niin kiva istua sun jokaisen teistä kanssa pari tuntia juo kahvia ja kuunnella teidän juttuja. Mitä Jumala tekee? Joo, tämä tapahtui, tuo tapahtui. So you have to forgive me, I'm only here for a short time, you know? Joten antakaa anteeksi, on täällä vain hetken ajan. But we were so blessed by just the conversations we were having. Mutta olimme siunattuja kaikista niistä keskusteluista tuossa tauolla. Say a special thanks to the musicians. Thank you. Kiitos, erityiskiitos ylistyksen vetäjille. That was so so powerful. Se oli niin voimallista. And where it was you were doing the prophetic dance out there. Ja sinä profetaalisesti tanssit siinä. While that was happening. Silloin kun se tapahtui. Se meni näin jotenkin. And I had like this vision. Mulla oli tämmönen näky. Where you could see thousands of people. Jossa näkyy tuhansia ihmisiä. That are redeemed by the Lord. Jotka oli Herran vapauttamia. And they're in one of the main streets of heaven. Ja he oli yhdellä niinku taivaan pääkaduista. And surrounded by beautiful buildings that are just made out of beautiful precious stones. Ja he oli niinku semmoisten ihanien rakennusten ympäröiminen, jotka oli tehty ihanista kaikista jalokivistä. There's angel worship and there's trumpets playing. Enkelit ylisti ja trumpetit soi, pasunat soi. Places like the Trevi Fountain in Italy. Jossa näet jonkun tämmöisen paikka, esimerkiksi paikka jossa Italiassa. And all these multiple fountains going off everywhere. Jossa on niinku valtavia erilaisia putouksia joka paikassa. Angel worship something like that. There's all these beautiful fountains that just rise up in worship and then this very beautiful overflowing harmonies. Ja enkeleiden ylistyspalvonta on niin kuin semmoinen putous, jossa niin kuin monenlaisia melodioita kulkee semmoisessa harmoniassa, ne nousee ja sitten se niin kuin ylitse vuotaa. So you could see all these people in the city of light. Se näin, ja mä näin sen niin kuin ne ihmiset siellä valon kaupungissa, tuhansia. Ne oli Herran vapauttamia. Ja sitten oli se valtaisa taivaallinen musiikki ja he meni samalla lailla. We're going to the house of our God. Me mennään Jumalamme taloon. We're going to his presence. Me menemme hänen läsnäolonsa. No more our physical eyes are going to restrict us. Enää meidän fyysiset silmät eivät rajoita meitä. We will see him in all of his glory. Me näemme hänet kaikessa hänen kirkkaudessaan, kunniassaan. And so I was just disappearing in the spirit and just enjoying myself. Mä vaan katosin sinne henkeen ja nautin olostani. Worship gets to the point. I think it was what Carla said. Siinä on joku pointti ylistyksessä ja mä uskon, että se mitä Kale sanoi. Sometimes the worship is so strong you don't want to stop.
stop. Joskus ylistys on niin voimallista, että sä et niinku haluaisi lopettaa. We had that situation in our church. Meillä oli semmoinen tilanne seurakunnassa. And it sort of went for like 2.5 hours. Ja se niinku jatkui ja jatkui 2.5 tuntia. I'm thinking, Lord, I've got a sermon here. You know, ja mä mietin, että mulla on tää sanoma täällä jakamatta. And I thought, oh well. No sermon. No sit mä ajattelin, no olkoon, ei mitään sanaa tälle illalle. And the power of God was so strong. Jumalan voima oli niin voimallisesti. And there was tears. Ja oli paljon kyyneleitä, naurua. There were people under the power of God. Ihmisiä oli Jumalan voiman alla. And after, I don't know, after all this time I sort of thought, well, isn't it time now we should go home? I mean, this is great, but maybe it's time to go home after a few hours. Ja sitten joidenkin tuntien jälkeen mä mietin, että onko se nyt aika lähteä kotiin. Ehkä se voisi olla aika nyt lähteä jo kotiin. And because it's well past lunchtime now. Ja koska nyt ollaan jo yli lounasajan. And I said to the people, hasn't God been so good to us? Ja mä sanoin ihmisille, että eikö Jumala ollut niin hyvä meille? Why don't you find someone and take him home for lunch? Etsitkö jonkun ja vie hänet kotiin lounaalle? And all the people were just like this. Ja kaikki ihmiset oli näin. Not even the children were making a noise. Ei edes lapset tehnyt minkäänlaista ääntä. And I tried about 10 minutes after that. Ja 10 minuuttia sen jälkeen mä vielä yritin. And then I just gave up. We just kept on worshiping. Ja sitten mä luovutin ja me vaan jatkettiin ylistystä ja pallontaa. And, you know, in the worship time, I remember like a very conservative woman that was in our church. Hyvin tämmöinen konservatiivinen nainen oli siellä meidän seurakunnassa siinä. And she was crying and she was on the floor. Hän itki siellä lattialla. And she was just saying, "Mummy, mummy, mummy." Ja hän sanoi vaan toisti, äiti, äiti, äiti. And what it was God was taking her right back to her childhood. Ja siinä kohtaa hän koki, kuinka Jumala vei hänet niin kuin lapsuuteensa. And doing a miracle in that woman's life. Ja teki ihmeen tämän naisen elämässä. Sometimes when the Holy Spirit is moving in such power. Joskus kun Pyhä Henki voimallisesti liikkuu. You see some very different things. Näet todella erikoisia erilaisia asioita. And we can't even understand the complex beauty of what God is doing. Ja me ei pystytä kyetä ymmärtämään sitä Jumalan moninaisuuden kauneutta. I'd like to just invite this young lady with the glasses. Ja sä nuori nainen, jolla on lasit. I just want you to sit next to Margot for just a few minutes. Voitko tulla Margotin viereen istumaan hetkeksi aikaa? I have a scripture for you. Mulla on sulle Raamatun kohta. And Margot, put your arm around her. Okay. Okay, we're adopting you now for the next half an hour. Me adoptoimme sinut seuraavaksi puoleksi tunniksi. You're our daughter. Sinä olet nyt meidän tytär. Okay, there needs to be a lot more adoption work in this church. Adoptiotyötä pitää olla paljon enemmän tässä seurakunnassa. This is Adopt a Young Person Sunday. Tämä on se Adoptoi nuori ihminen sunnuntai. But I'd like to give a scripture to you that the Lord gave me. Haluaisin antaa teille semmoisen Raamatun kohan, jonka Jumala mulle antoi. It's in 2 Peter chapter 1 verses 5 and 6. Toisessa Pietarin kirjeessä 2 Peter. Yeah, chapter 1 verses 5. Luku 1 ja 5. And you can read it to verse 8, please. 5-8. And this is for you, young lady. Pyrkikää juuri siitä syystä innokkaasti osoittamaan uskossanne hyveissä ymmärrystä, ymmärryksessä itsehillinnässä kärsivällisyyttä ja kärsivällisyydessä Jumalan pelkoa, Jumalan pelossa veljesrakkautta ja veljesrakkaudessa rakkautta kaikkia kohtaan. Jos teillä on nämä ja ne yhä enentyvät, ne eivät anna teidän olla toimettomia eivätkä hedelmättömiä Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa. Amen. And you know, you are on God's operating table right now. Sinä oot Jumalan operaatiopöydällä juuri nyt. Okay, there's a real shift going on in you.
You know, like a beautiful string of beautiful pearls. Semmonen niin kuin helminauha, kaunis helminauha. And I can start from a small pearl to a bigger pearl. Ja se alkaa ikään kuin pienestä helmestä ja ne isonee koko aika. I see God adding these beautiful, beautiful qualities into your life. Mä näen kuinka Jumala lisää sun elämään näitä ihania ominaisuuksia. And what's really precious, what the Lord is showing me. Ja se mikä on oikein kallisarvoista nyt, minkä Herra mulle näyttää. That you'll have such a ministry. Sulla on semmoinen palvelutehtävä. Of adding godly qualities into people's lives. Jossa sä kykenet niin kuin laittamaan semmoisia jumalallisia ominaisuuksia so ihmisten elämään. Absolutely beautiful in the Lord. Jolloin he niin kuin ovat täydellisen kauniita, aivan fantastisen kauniita Herrassa. Ja he niin kuin loistavat hänen kauneuttaan. Jolloin he ovat niin kuin täydelliseksi tehtyjä, loppuun saatettuja. Eikä yhtään helmeä puutu. Sä tuut näkemään Jumalan työn kauneuden ihmisten elämässä. Ja hän haluaa tehdä kauniin syvän työn sinun sisimmässä. Hallelujah. You know, self-control is a fruit of the Spirit. Itse hillintä on hengen hedelmä. It's the power to say no to things. Siinä on voima, että sä pystyt sanomaan ei asioille. To say, I'm not going to be ruled over. Minua ei niin kuin hallita yli, mun yli ei kävellä. But I'm going to rule and reign in Christ. Koska minä aion hallita ja vallita Kristuksessa. And you're going to release that pearl into many young people around you. Ja sä tuut vapauttamaan tällaisen hedelmän tai helmen monien nuorten ihmisten elämään. Amen. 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 Hallelujah. I had wonderful time listening to Timo. Mulla oli mahtava aika, kun mä kuuntelin Timoa. I didn't know what you were talking about. En tiedä, mistä puhuit. But I felt, did other people feel, you ever feel the anointing over people? Pystytkö kokemaan voitelun ihmisten and yllä? There was this strength. Ja siinä, mitä Timo jakoi, siinä oli se voima. This vision. Näky. This focus, tämä fokus, this peace, ja rauha, this strong foundation, tämä vahva niin kuin perusta. And I was feeling all that. Did you feel that? Ja mä koin sen. Koitko sä sen, kun Timo jakoi tätä infoa? I don't know you, but you're a gift. Mä en tunne sua, mutta and sä oot kyllä aarre. Yesterday I talked to you about like ships. Mä eilen puhuin teille niistä aluksista. I want to finish that. Mä puhuin Timmolle sen siitä pohja-ankkurista. As you were speaking, I was watching like one of those old-fashioned boats that were all made with all the separate bits of wood. Silloin kun sä puhuit tässä edessä äsken, niin mä näin how many boats. And, yeah, like an old boat where it has the wooden planks. Eli mä näin semmoisen vanhanaikaisen puulaivan. And you can draw a picture of this if you like. Ja sä voit piirtää siitä kuvan, jos sä haluat. But I watched as you were looking at a life. Mä näin, kun sä katsoit life. A life, a person. Jonkun ihmistä, jotain ihmistä. And you were seeing if there was areas where there was leakage. Ja sä niin kun katsoit, että onko mitään paikkaa, joka vuotaa. Where there are areas where the planks were not tightly fastened. Jossa niin kun ne vastakohdat ei niin kun tullut tarpeeksi tiiviisti yhteen. Were the mast and the sails capable of taking the wind of the Spirit? Jolloin niin kuin ne purjeet, niillä on kyky ottaa vastaan se hengen tuuli. You are a very gifted man. Sä oot hyvin lahjakas mies. But you have this amazing mind to go into very very fine details within people's lives. Mutta sulla on kyky mennä niin kuin ihmisten elämän yksityiskohtiin, nähdä ne hyvin niin kuin tarkasti. Where things may need to be have maintenance done on them. Jossa niin kuin saattaa olla tarpeellista tehdä jotain korjaustyötä. Other things need to be replaced. Joitakin kohtia saattaa olla, että ne täytyy niin kuin vaihtaa. And
other things like sails and ropes need to be released for the full power of the Spirit to flow in the line. Ja sitten joissain kohtaa niinku ne purjeköydet, niitä täytyy vähän vapauttaa, että se hengen tuuli voi niinku tulla vapaammin. You have an extraordinary capacity to go into the very complex details of people's lives. Sulla on semmoinen kyky mennä ihmisen moninaisiin semmoisiin pieniin yksityiskohtaisiin asioihin. So like a normal boat. Niin kuin tavallinen laiva. Capable to carry the storms of life, but do it with victory. Laiva, joka kykenee kohtamaan ne elämän myrskyt. I just like to leave that with you. Ja mä haluan jättää tämän asian sulle. Halleluja. Okay, tonight. Tänään illalla nyt. The pastor says that we preach till 12 o'clock. Pastori sanoi, että me saarnataan 12 asti. And I said, yeah, 12 o'clock is fine. Ja mä sanoin, että okei, 12 ihan ok. And Minna said, it's really a bit early. We normally finish at 1 a.m. Ja Minna sanoi, että se on aika aikaista, että yleensä me joskus 1 yöllä lopetetaan. So I hope that doesn't disappoint you. Mä toivon, että tää ei niinku sä et kauheasti pety. Okay. Actually, once I did joke about that. Erään kerran itse asiassa mä tämmöisen vitsin heitin. And the meeting actually finished at midnight. Ja itse asiassa se kokous loppui puolen yön aikaa. The Holy Spirit was having a wonderful time. Pyhällä hengellä oli mahtavaa aikaa. And we have such joy in assisting him. Meillä on tosi ilo olla täällä avustamassa häntä. Okay. We're going to talk tonight for a subject which is very basic. Me puhutaan erästä perusasiasta. There's some people that they're going to hear this heading and they say, yes, I know this. Jotkut ihmiset saattaa ajatella, että voi vitsi, mä tiedän tän jo. There's going to be others where they're going to say, oh, I'd like to know this. Ja sitten on toisia ihmisiä, jotka sanoo, hei, että mä haluaisin kuulla tästä lisää. Okay, if you'd like to know this subject, keep listening. Jos sä haluat kuulla tästä asiasta, niin kuuntele, ole kuulolla. Know this subject. Mutta jos sä jo tiedät tästä asiasta, please teach somebody else. Ole hyvä ja opeta jollekin toiselle. Moninkertaista se, mikä sinussa on jo. Ja kerro semmoiselle, joka haluaa kuunnella. Tässä viikonlopussa on ollut kyse Jumalan äänen kuulemisesta. Kuinka voin profetoida, jos en voi kuulla Jumalan ääntä? I've got a problem, haven't I? Eikö siinä ole sitten ongelma? If I can't hear his voice, how can I prophesy? Jos mä en kuule hänen ääntä, kuinka mä voin profetoida? I can talk to people and make up stories. Mä voin kertoa ihmisille kertomuksia. But that wouldn't be God. Mutta se ei olisi Jumala. See, to hear his voice and to speak out the things that he has given you. Kuule Jumalan ääni ja puhua ulos ne, mitä sä kuulet. It's really important that I hear clearly. On tosi tärkeää, että mä kuulen selvästi. And you know, God wants you to hear his voice more clearly than you ever thought would possible. Jumala haluaa, että sä kuulet hänen ääneensä tarkemmin kuin sä koskaan ajattelit olevan mahdollista. So some here, there's going to be a shift in your spirit. Joillekin teissä tulee olemaan semmoinen muutos hengessä. That the very things you thought you could not do, you are going to start doing. Että semmoinen, että ne asiat, joita sä ajattelit, että sä et kykene tekemään, okay, niin sä kykenet tekemään. So, how do we hear the voice of God? Kuinka me kuullaan Jumalan ääni? For some, when we mention this, they go. Joillekin, joille me puhutaan tästä, no heti näin, oi ei. I've never heard. En ole koskaan kuullut Jumalan ääntä. And some of you can be saying. Ja jotkut ehkä sanoo. Everyone else must be really spiritual, but I'm not very spiritual. I don't hear God's voice. Kaikki varmaan luulee, että mä kuulen Jumalan äänen, että mä oon tosi hengellinen, mutta minä en kuule Jumalan ääntä. And then for others, they're saying, well, I do believe I hear God's voice. Jotkut taas on semmoisia, jotka sanoo, että kyllä mä uskoisin kuulevani Jumalan äänen. But is it really me or is it my imagination? Mut mä mietin, että onko se oikeasti minä vai onko se vaan mun mielikuvitus? Making this up or is it really God? Tuleeko tämä juttu multa vai onko tämä Jumala? I mean, I told you this afternoon. Iltapäivällä kerroin sulle. That prophecy is a bit like bungee jumping and cutting the rope on the way through. Että profetoiminen on niinku bensihypyn suorittaminen niin sillä lailla, että sulla on se köysi
sun kainalossa. Yeah, Lord, if I don't hear this properly, I'm in trouble. Jos en kuule tätä kunnolla, niin mä oon ongelmissa. Some of the prophetic words I've given have been very, very serious words to people. Joitakin profetioita, joita olen ollut antanut, ne on ollut hyvin vakavia niille ihmisille. I remember being in this church a number of years ago. Muistan olleeni tässä seurakunnassa vuosia eräs vuosi sitten. A young man who had come, I think, from Switzerland. Ja siellä oli mies, joka tuli Sveitsistä. And he couldn't speak much English. Eikä hän osannut puhua kunnolla englantia. And I knew I'd be meeting him hours before the meeting. The Lord had shown me that. Herra sanoi mulle, että mä tulisin tapaamaan hänet muutama tuntia ennen kokousta. Now what I remember of the story was I prophesied over him. Se mitä mä muistan siitä jutusta, niin mä profetoin hänelle. And he bent over and I from memory he started to cry. Ja muistan, kuinka hän rupesi itkemään. And then he said to me afterwards. Ja sitten hän sanoi mulle jälkeenpäin. You have just spoken to me exactly what I had heard in Switzerland. Sä oot puhunut mulle just niitä samoja asioita, joita mä kuulin Sveitsissä. And what was said was exactly the same. Se mitä sanottiin oli ihan täysin sama asia. And so I say, praise the Lord. Ja mä sanoin, että no ylistys Herralle, huhu. I did hear correctly. Mä kuulin oikein. Yeah, and so is it me, is it God? Eli onko se nyt minä vai onko se Jumala? And then I want to say to you, the hearing the voice of God is a growing process. Jumalan äänen kuuleminen on semmoinen oppimis ja kasvava prosessi. You know, when I was growing up, I had a little AM radio. Silloin kun mä olin pieni, mulla oli semmoinen pieni niinku radio. Itsellä. When I got older, they had an FM radio. Oli AM radio ja sit kun musta tuli vanhempi, niin oli semmoinen FM radio. Did you know that an FM radio can't pick up an AM signal? Tiedätkö, että FM radio ei pysty vastaanottamaan sen AM radion niinku signaalia? Because they're made differently. Koska ne radiot on tehty ihan erillä tavalla. And you can be saying, well, I'm not very prophetic. Sä voit ehkä sanoa, että no en mä ole hirveän profetaalinen. Because I don't hear the way that person hears. Koska mä en kuule sillä lailla, niin kuin toi joku toinen kuulee. But it might be that the Lord has made you a certain way. Mutta saattaa olla, että Jumala on tehnyt sut tietyllä tavalla. To go and to hear his voice. Että sä sillä lailla kuulet hänen äänensä. And so the main fact is God wants to speak to you. Pääasia on se, että Jumala haluaa puhua sulle. He's not an angry God saying I don't want to talk to you. Ei hän ole vihainen Jumala, joka sanoo, että mä en halua puhua sulle. I know about you, I know about your past and I don't want to talk to you. Mä tunnen sut, mä tiedän sun menneisyyden ja mä en halua puhua sun kanssa yhtään mitään. You know, that's why I think Jesus told the story of the lost son. Mä luulen, että sen takia Jumala, ei kun Jeesus kertoo kertomuksen siitä kadonneesta pojasta. The son spent all his wealth on wild living. Jossa tämä tuhlaaja poika vietti elämänsä villiä elämää viettäen. He was feeding pigs. Hän ja sitten lopussa hän syötti sikoja. He may have smelt like pigs. Ehkä hän myös haisikin vähän niin kuin sika. And his life was a mess. Ja hänen elämänsä oli ihan sotku. Can you see the story that Jesus was speaking? Voitko nähdä sen kertomuksen, jota Jeesus kertoi? Was his father at the gate saying, oh, I'm angry with you. Oliko se isä siinä kertomuksessa näin, että seisoi siellä ovella ja sanoi, että mä oon niin vihainen sulle. Sä saat jatkaakin siellä sikojen kanssa. Father, I think he rolled up his trousers, he put on his running shoes. Kun se mies nosti helmat ylös ja laittoi lenkkarit jalkaan. And he just saw his son and he just ran up to him. Ja kun hän näki poikansa, hän täysi ja juoksi poikansa luokse. Saying, I smell like pigs. Ja poika sanoi, että hei, mä haisen ihan sialle. And the father says, I don't care. Ja isä sanoi, että en välitä. Go and order a 5,000 euro suit from Italy. Mennään ja tilataan 5,000 euron puku Italiasta. We're gonna put a new
set of clothes on you. Me hankitaan sulle ihan uusi vaatevarasto. Go and get an Omega watch, the best we can buy. Mennään Omega kello ostamaan sulle kaikkein parasta, mitä vaan voi löytyä. Ja laitetaan kaikkein hienoimmat italialaiset kengät hänen jalkansa. Ja itse asiassa, ja tässä muuten on mun sormus. It means that I am king of the kingdom. Joka tarkoittaa, se kuvastaa sitä, että mä oon kuningaskunnan kuningas. And you are my son, I'm putting that ring on your finger. Ja sinä oot mun poikani, joten mä laitan tämän sormuksen sun sormeen. That is the sort of God that we have. Tällainen Jumala on, joka haluaa meille puhua. I'd like to tell you a story of a vision I had. Kerron sulle erästä näystä, joka mulla oli. I've shared it here, but I'd like to share it. En muista, onko jakanut sen joskus aikaisemmin. And don't worry, I won't keep you to 12 o'clock. Enkä, äläkä huoli nyt siitä, en mä pidä sua 12. Mä puhun pikkasen lyhyemmästi. But it was in a room that was about 4 times bigger than this room. Oli semmoinen huone, joka oli niinku 4 kertaa isompi kuin tämä huone. Vision, there was all these really famous Christian people. Ja siinä huoneessa oli kaikkia niitä kauhean tunnettuja kristittyjä you know, ihmisiä. Like Heidi Baker and all those sorts of people. Heidi Bakerit ja kaikki tämän tyyliset ihmiset. And I thought, oh, that person writes books. Yeah, I know them. Ja sitten mä huomasin yhden, että ai niin, toi on se kirjailija. And we were there and we were wearing these beautiful robes. Ja me oltiin siinä huoneessa ja kaikilla oli semmoiset mahtavat niin kuin vaatteet päällä. Mä olin siellä takaseinän vieressä ja siellä oli ne kaikki mahtavat ihmiset. And then all of a sudden someone shouted, "He's coming! He's coming!" Ja yhtäkkiä joku huusi sieltä joukosta, että hän tulee, hän tulee. And Jesus came right in through this back door. Ja Jeesus tuli sisään sieltä takaovesta. And he was hugging everybody. Ja hän niinku halaili and matkan people varrella ihmisiä. Ja kaikki oli ihan, että Jeesus. And he's hugging this person and that person. Ja hän halasi sitä ihmistä and ja tuota ihmistä. Of course he would hug them. Ja mä ajattelin, että no totta kai Jeesus halaa noita because ihmisiä. They've written books. They are God's supermen and women. He on Jumalan supermiehiä ja naisia, he kirjoittaa kirjoja. He wouldn't do that for me. Eihän nyt mulle semmoista, eihän mua huomio. I'm not that important. En mä ole niin tärkeä. See, you know, there was a time where I used to hide behind doors from people. Oli aika, jolloin mä ruukasin piileksiä ovien takana. You know, 40 years ihmisistä, ihmisiltä. It ended 40 years ago, but I went through a long period of depression in my teenage years. 45 vuotta sitten mä olin käynyt läpi 20 ikävuoteen asti semmoisen pitkän masennuskauden. Very low self-esteem. Mulla oli, mun itsetunto oli hyvin alhainen. Anyway, the vision continues. Joten sitten se näky jatkuu. So Jesus, he's hugging everybody. Ja Jeesus halaa siellä I'm kaikki. Going, yeah, that'd be right. God bless them. You know, ja mä ajattelin, että Herra, siunatko heitä. And then he did this. Ja sitten hän teki tämän. And his eyes. Ja hänen silmänsä. Connected with my eyes. Kohtas mun silmät. And then he just started coming. Ja sitten hän alkoi tulemaan. And there were people around. And ja ihmiset ympäri. Kept on coming. Ja hän vaan tuli. And he came right up to the back. Ja hän tuli ihan sinne taakse. There is no one on the planet that's got eyes like those eyes. Ei ole ketään tässä no tällä one planeetalla, jolla olisi ollut samanlaiset silmät. And he looked at me. Ja hän katsoi mua. And he looked at my garments. Ja hän katsoi mun vaatteita. And he went like this. Ja hän meni näin. And he said, John. Ja hän sanoi, John. They look really good on you. Ne näyttää tosi hyvältä sun päällä. And I knew at that point. Ja sillä hetkellä mä tiesin. I was loved.
mä olen rakastettu. That when Jesus said he died for me, he really did. Että kun Jeesus sanoi, että hän kuoli mun puolesta, niin mä tiedän, että hän todella teki niin. And that I'm in a relationship with him. Ja että mä oon suhteessa hänen kanssaan. What does it say in scripture? Mitä Raamatussa sanotaan? Jesus says, I don't call you slaves, I call you friends. Jeesus sanoi, että hän ei kutsu teitä orjiksi, vaan kutsuu teitä ystäviksi. And you know, you think of the word friend in the Greek, it's philos. Kreikan kielessä ystävä on philos. And it means dear, devoted friend. Joka tarkoittaa rakasta, semmoista sitoutunutta ystävää. And so, can you imagine, I'll go to Kalle. Voitko kuvitella, mä menen tuonne Kallen luo? Can you imagine Jesus saying, hi, Kalle. Voitko kuvitella tilanteen, jossa Jeesus sanoo, hei Kalle. Kalle, I want you to know something. Mä haluan kertoa sulle jotain. You are my dear devoted friend. Sä oot mun hyvin rakas ystäväni. How would you feel? Miltä susta tuntuisi? How would you feel if Jesus said, you're my dear devoted friend. Jos Jeesus sanoi sulle, että sä oot mun rakas ystäväni. How would you feel? Miltä susta tuntuisi? It changes your world. Se muuttaa sun koko maailman. See, you are in this relationship with him. Sä oot tässä suhteessa hänen kanssaan. And he wants to speak to you. Ja hän haluaa puhua juuri sinulle. And how does he do that? Kuinka hän sen tekee? Okay, I'll give you some scripture. Otetaan joitakin kohtia. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 23. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 5 ja and would you like to read that please, Minna? Eli ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 5 ja 23. Itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonaan ja säilyköön koko teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne nuhteettomina meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Now this is extremely basic teaching, but it's good to have it. Tämä on tämmöistä ihan perusopetusta, mutta on hyvä, että sitäkin on. In very basic terms. Hyvin perus termit. My body is like a house. Mun keho on niin kuin talo. My wife thinks it's a good-looking house. Mun vaimo sanoo, että hyvän näköinen talo. Okay. And the internal layout. Ja se sisäinen, se huoneen sisustus. The windows and the door. It's like my personality. Ikkunat ja ovet, niin se on niin kuin mun persoonallisuus. And then the spirit is like the electricity and the gas that brings life and heat into ja henki on niinku se sähkö ja se kaasu jo niinku se voima, joka tuo niinku valon ja lämmön siihen taloon. Yeah, and then you have, so our physical bodies can include our physical needs. Meidän fyysiset kehomme, ne sisältää myös meidän fyysiset tarpeet. If you go without water for 3 days, you will have a physical need. Jos sä oot 3 päivää ilman juomista, niin sulla on fyysinen tarve juoda. Our soul is like our personality, our emotions. Ja sielu on niin kuin meidän persoonallisuus, meidän tunteet. Yeah, joy, compassion, envy. Myötätunto, ilo, kateus. But our spirit, mutta meidän henki, that is something that God has given. On se, jonka Jumala on meille antanut. The word is breath, pneuma, the word is in the Greek. Kreikaksi se on pneuma sana. And it means breath. Joka tarkoittaa henkäystä. Now there's a lady here, she may have gone because her daughter may have had a child. Who knows? Tässä oli, Sari oli tossa ja hän on lähtenyt, koska tytär on varmaan nyt synnyttänyt. Hallelujah, we had 2 grandchildren to meet when we went home. Wonderful. 2 lastenlasta me tavataan, kun mennään kotiin. Now I can't talk about this area with any authority of having children. Mä en pystyisi tästä asiasta puhumaan, jos ei mulla olisi auktoriteettia niin kuin omien lasten. But I know what it was to be with Margot when she delivered our boys. Mutta mä muistan sen, minkälaista
Sorry. Muista, minkälaista oli, kun Margot synnytti meidän pojat. So Margot got like bigger, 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 bigger. Margotin masu kasvoi isommaksi vaan. And then she says, let's go to the hospital. Ja sitten hän sanoi, että nyt lähdetään and sairaalaan. Then I'm holding her hand and she's doing... Ja sitten pidettiin käsistä kiinni ja hän teki näin. And then all of a sudden it's... And then... you know? Ja sitten tapahtui näin. And a baby turns up. Ja tulee vauva ulos. And what happens when the child is born? Mitä tapahtuu, kun lapsi syntyy? It's this breath. Tulee tämä henkäys sillä lapsella. This is the spirit of life. Elämän henki. And then we come to meet Christ. Ja sitten me kohdataan Kristus. And the Holy Spirit comes. Ja Pyhä Henki tulee. Into the human spirit. Tulee sinne ihmisen henkeen. And we are born again. Ja me uudesti synnytään. By the Spirit of God. Jumalan hengen vaikutuksesta. It is so powerful. Se on niin voimallista. And so you are alive because of the Spirit of God. Sinä olet you're alive because of the Spirit. Sinä olet hengissä elossa Jumalan hengen vaikutuksesta. But in hearing God's voice, mutta kuullaksesi Jumalan ääni. God speaks mainly to the inner man. Jumala puhuu pääosin sinne sisäiseen ihmiseen. When you ask people and they say, how did you become a Christian? Jos sä kysyt ihmisiltä, että miten susta tuli kristitty? I knew something I knew that God was saying or speaking to me. Mä tiesin että Jumala puhui mulle. It is an inner knowing. Se on niinku semmoinen sisäinen tietoisuus. It can be a quiet voice. Se voi olla hiljainen ääni. If you say to me, oh, God never speaks to me. Jos sä sanot, että ei Jumala mulle koskaan puhu. Then I will ask you, how did you meet Jesus? Sitten mä kysyisin ehkä sulta, että no ootko sä kohdannut Jeesuksen? Because if your life has been transformed. Sillä jos sun elämä on kokenut heard, muutoksen. You have heard something. Silloin sä oot varmasti kuullut kyllä jotain. Okay. There are times when God will actually speak in here, other times he will speak to our minds. Joskus on aikoja, että Jumala puhuu tänne sisimpään, sinne sisäiseen ihmiseen, joskus hän puhuu tänne meidän mieleen. And what we did last night was to look at the scripture and say, Lord, what are you saying? What are the pictures? What are the revelation? Ja eilen kun otettiin niitä Raamatun paikkoja, niin kysyttiin sitä, että minkä ilmestyksen Herra sä annat mulle, mitä kuvia sä näytät? And we heard some amazing testimonies from people last night. Ja me kuultiin tosi mahtavia todistuksia ihmisiltä. That God was speaking prophetically to. Eli joissa Jumala puhui heille profetaalisesti. Jos olisi jokaiselta järjestään kysytty, niin olisi ollut jokaisella jotain erityistä. Sometimes God speaks through nature. Joskus Jumala puhuu niin kuin luonnon kautta. Margot and I, we lived up near Siilinjärvi for 4 years, or based there. Margot ja minä asuimme 4 vuotta Siilinjärvellä. Meidän peruspaikka oli siellä. We would go for a walk in the forest every morning. Ja joka aamu käytiin kävelyllä siellä metsissä. And one morning we walked in the forest. It was very cold. Eräänä kylmänä aamuna käveltiin siellä. And there was all these spider webs. Ja siellä näkyi niitä semmoisia hämähäkin seittejä. And they were all covered in frost. Ja kaikki oli niinku huurteen peitossa. And it was like a crystal palace. Se oli niinku kristallipalatsissa. There were hundreds of them. Niitä oli niinku satoja. And Margot and I just walked through them. Ja me niinku kuljettiin wow, kaiken sen läpi ja ihmeissä. Voi miten kaunista. And then the Lord was speaking to me. Ja sitten Jumala puhui mulle. John, yesterday you couldn't see these things. John, eilen sä et kyennyt näkemään näitä but asioita. But now you have the ability to see what is not seen. Mutta nyt sulla on kyky nähdä sitä, mitä sä et nähnyt aikaisemmin. You know, God was using nature to bring a revelation to me. Jumala käytti luontoa tuodakseen mulle ilmestyksen. Sometimes the Lord even will speak audibly. Has the Lord spoken audibly to anyone? Onko Jumala joskus Jumala puhuu niinku korvin kuultavalla äänellä ja jollekin Jumala on puhunut näin? As far as I know, he has spoken to me audibly. It sounded audible, you know. Niin paljon kuin minä tiedän, niin Jumala on he has spoken to yeah, you. Yeah. Jumala on puhunut mulle niinku myöskin korvin
kaiken kuultavalla äänellä. When we were doing ministry in Tasmania. Tasmaniassa kun tehtiin palvelutyötä. I would be involved in all sorts of pastoral work. Mä olin mukana monenlaisissa pastoraalisissa tehtävissä. And I found it very relaxing to have a big fish tank. Ja mun mielestä oli ihanaa, kun meillä oli semmoinen iso kala akvaario. Yeah. And we had a table tennis table near the aquarium. Ja meillä oli niinku pöytätennispöytä siinä akvaarion vieressä. And one night the boys were playing table tennis. Ja yhtenä iltana pojat siinä pelaili. And it was a bit like Noah. Se oli vähän niin kuin Noan aikaan. There was a flood. Oli tulva. And there was water everywhere. Ja joka paikassa oli vettä. And there were fish in buckets and glass and. Ja siellä oli kaloja ja kaikenlaista ja lasin palasia. And I said to the I cleaned it all up and I said, Lord, do I buy another fish tank? Ja mä siivosin sitä kaikkea sitten pois ja kyseli Herralta, että Herra, ostanko mä nyt sitten uuden akvaarion? Maybe I need to give the money to the missionaries. Ehkä mun pitäisi antaa se raha lähetystyöntekijöille. Anyway, what happened was I bought another fish tank. Se mitä tapahtui, niin mä ostin uuden akvaarion. A bigger one. Isomman. I don't know, you come in from you know, sometimes domestic violence or doing a funeral. Joskus kun sä tuut tilaisuuksista, jossa on niin kuin hautajaiset, semmoisen ihmisen hautajaiset, joka on kokenut väkivaltaa, väkivallan uhri. You do all sorts of things in ministry. Sä joudut kohtaamaan monenlaisia asioita, kun sä oot palvelutyössä. Something very relaxing just to watch a big fish look in the tank staring at me, just sort of doing that, you know. Niin, vastakohtana on tosi niin kuin rentouttavaa katsoa, kun katso kala töllistelee sieltä akvaariosta ja lepattaa niitä eviään siinä. Yeah, you're doing well. You can do the fish one if you like, you know. You can translate. I tried. Okay. Anyway, it was about 7 o'clock on a Sunday morning. Eräänä sunnuntai aamuna 7:00. As far as I know, it was audible. Niin paljon kuin minä tiedän ja ymmärrän, niin se oli korvin kuultava. And the Lord said this. Ja Herra sanoi tämän. John, I'm pleased you got your fish tank. John, mä oon tosi iloinen siitä, että sä sait sun akvaarion. You need that. Sä tarvit sitä. And at that moment my whole understanding of my heavenly father changed. Ja siinä hetkessä mun ymmärtämys mun omasta taivaallisesta isästä muuttui täysin. Can it be possible? Voisiko olla mahdollista? That the great God who controls the universe and more. Että suuri Jumala, joka hallitsee koko universumia ja vielä enemmän. Be interested in something that is so small. Voi olla kiinnostunut jostain, joka on niin pieni that is, asia. That is important to me. Joka on kuitenkin mulle tärkeä. And that changed my understanding of him. Ja se muutti mun koko ymmärryksen isästä. That he took joy in something that gave me joy. Hän iloitsi siitä, mikä tuotti mulle iloa. And so God can speak deep into the heart. Joten Jumala voi puhua sinne sydämen syvyyksiin. He can speak through the scriptures. Hän voi puhua sanan kautta. He can speak through the nature that is around us. Hän voi puhua luonnon kautta. He can even speak to us audibly if he needs to. Ja myös korvin kuultavalla äänelle, jos on tarpeen. Are you understanding God wants to speak to you? Ymmärräthän, että Jumala haluaa sulle ja meille kaikille puhua. I pray that every person leaves here tonight with that knowledge. Mä toivon, että jokainen täältä paikasta lähtee tietoisena tästä asiasta. But hearing the voice of God is a learning process. Ja Jumalan äänen kuuleminen, se on oppimisprosessi. Turn with me to 1 Samuel chapter 3. Ensimmäinen Samuelin kirja 3. And in verse 4, siinä jakeessa 4. Let's look at verse 4 and 5. Luetaan 4 ja 5. Yes, suddenly the Lord called out to Samuel. Silloin Herra kutsui Samuelia. Yes, Samuel replied, what is it? Hän vastasi, tässä olen. He got up and he ran to Eli. Samuel juoksi Eelin luo. Here I am, did you call me?
Ja sanoi, tässä olen, sinä kutsuit minua. I didn't call you Eli. Go back, Eli said, go back to bed. Mutta Eli vastasi, en ole kutsunut, mene takaisin nukkumaan. Look at verse 8. Katsotaan jae 8. So the Lord called a third time. Herra kutsui Samuelin ja vielä kolmannen kerran. And once more Samuel got up and went to Eli. Ja Samuel nousi, meni Elin luo. I am here. Did you call me? Tässä olen, sinä kutsuit minua. Then Eli realized it was the Lord who was calling the boy. Silloin Eli ymmärsi, että Herra oli kutsunut poikaa. By the way, can I say here, I'm very conscious of the children in this place. Muuten asiasta toiseen on tietoinen, että tässä on, täällä on lapsia. The call of God is on the children in this place. Jumalan kutsu on näiden kaikkien lasten yllä. Have a look at verse 9. Katsotaan jae 9. So he said to Samuel, go and lie down again. Ja hän sanoi Samuelille, mene nukkumaan. And if someone calls again, ja jos sinua vielä kutsutaan, say, speak, Lord, for your servant is listening. Sano, puhu, Herra, palvelijasi kuulee. So here we have a picture of the great prophet. Tässä on kuva isosta profeetasta Samuelista. But when he was young, mutta silloin kun hän oli nuori, God called him three times, Jumala kutsui häntä kolme kertaa, and he ran to Eli. Ja hän meni Eelin luokse. What was it? Miksi? Samuel had to learn. Samuelin täytyi oppia. What it is to hear God's voice? Mitä on kuulla Jumalan äänen? Is this me? Onko nyt kyse minusta? My imagination? Onko tämä mun mielikuvitusta? Am I making something up? Kehittelenkö mä tämän jutun itse? Or is this really God's voice? Vai onko tämä todellakin Jumalan ääni? And so I want to encourage you. God wants you to hear him and to hear his voice. Joten mä haluan rohkaista sua. Jumala haluaa, että sä kuulet hänet, että sä kuulet hänen äänensä. We saw yesterday morning that the prophetic will move in many, many different streams of revelation. Eilen aamuna opittiin se, että profetaalisuus virtailee monien eri haarojen kautta. But to move in that revelation, mutta sitten liikkua siinä ilmestyksessä, is growing in hearing God's voice. Se kasvaa sen Jumalan äänen kuulemisen rinnalla. Yeah, and it's not just a whisper. Some of you, he really wants to really get your attention. Ei ole kyse ainoastaan kuiskauksesta. Joidenkin kohdalla Jumala oikeasti haluaa teidän huomionne. Okay, five things to help you hear his voice. Viisi asiaa, jotka auttaa sua kuulemaan hänen äänensä. Okay, first one. Ensimmäinen. Train yourself to be quiet. Harjaannuta itseäsi olemaan hiljaisuudessa. This will help you hear his voice. Tämä auttaa sua kuulemaan, oppimaan kuulemaan hänen äänensä. Now that's not as easy as it sounds. Ei, ja tämä asia ei ole niin helppoa kuin miltä se kuulostaa. See, it's not a question of not if God, it's not a question whether God is not speaking, it's whether you are quiet enough to listen. Kyse ei ole siis siitä, puhuuko Jumala, vaan siitä, että ootko sä tarpeeksi niin kuin hiljaa, että sä oot kuulolla. Training to be quiet requires practice. Se tarvii harjaantumista, että sä opit olemaan niin kuin hiljaisuudessa. You know, have you ever done it? Ootko koskaan tehnyt sitä? Lord, I'm being quiet. Herra, olen hiljaa. Katsotaan kelloa. Ja kohta taas katsotaan kelloa. Lord, I'm being quiet. Herra, mä olen hiljaa tässä. I wonder what I'm going to have for lunch tomorrow. Mitähän meillä on huomenna lounaaksi? No, sorry, I'm being quiet, Lord. Anteeksi, Herra, mä oon hiljaa nyt. Do we have enough coffee? Onkohan meillä riittävästi kahvia? Do we need to go to Lidl and get some more coffee? Pitää käydä Lidlissä hakemassa. Sorry, Lord, I'm being quiet. Anteeksi, Herra, mä oon hiljaa. You know what I'm saying here. Sä tiedät, mistä mä puhun. And so it requires practice. Joten se vaatii harjaannuttamista. And look, if you'd like to do interesting Bible study. Mielenkiintoinen raamattu tunti. A man by the name of Eugene Peterson. Eugene Peterson. He wrote the Message Bible. Hän kirjoitti sen Message-raamatun and käännöksen. And he has this wonderful daily reading called Solo, S-O-L-O. Ja hänellä on tämmöinen jokapäiväinen raamatun luku ohjelma Solo.
niminen. And he wants you to actually read a scripture and then just sit quietly and think about what that scripture is. Ja siinä hän opastaa sua niin kuin lukemaan sen Raamatun kohan ja sen jälkeen istumaan hiljaa ja mietiskelemään mitä se Raamatun kohta sisälsi. A very powerful book. Hyvin voimallinen kirja. Is called The Practice of the Presence of God. Who has read that? Jumalan läsnäolon harjoittaminen. Kuka on lukenut semmoisen? By a 17th century monk by the name of Brother Lawrence. 1700 luvun munkki Brother Lawrence. Veli Lawrence. Yeah. Joo. And this man had such a revelation of being in the presence of God 24 hours a day. Hänellä oli valtava ilmestys siitä olemisesta Jumalan läsnäolossa 24 tuntia vuorokaudessa. He worked in the monastery kitchen. Hän työskenteli siellä luostarin keittiössä. And he said he could be equally close to the Lord while he is in the kitchen. Ja hän sanoi, että hän kykenee olemaan ihan yhtä lailla Jumalaa lähellä. Keittiössä, as what it would be for him to be on his knees. Kuin siinä hetkessä, jolloin hän on niin kuin Jumala edessä polvillaan yksikseen. See, God wants to speak to us. Jumala haluaa puhua meille. But it's to bring your spirit into a place of quietness to him. Mutta meidän on harjaannutettava tuomaan meidän henki siihen hiljaiseen paikkaan kuulolle. An interesting quote from a man by the name of Dietrich Bonhoeffer. Dietrich Bonhoefferilta tämmöinen siteraus. He was a Christian pastor who was put to death under the Nazi regime. Natsivallan aikana hän oli kuuluisa pastori, hänet murhattiin, tapettiin. And he makes this very interesting statement. Ja hän lausuu tämmöisen mielenkiintoisen asian. Our rushing around reflects our internal state. How would you translate that? Our rushing around, busy. Meidän kiirehtiminen ja ryntäily edestakaisin. Is like a reflection, like in a mirror. Se on niin kuin se kuvastaa. Of what is going on the inside. Kuvastaa sitä, mitä tapahtuu meidän sisimmässä. If you're doing a lot of this. Jos sä teet kaikkea tätä joka puolelle. Maybe inside you're doing the same. Ehkä sun sisimmässä tapahtuu myös ihan sitä samaa säntäilyä paikasta toiseen. You know, maybe you're just too busy. Ehkä sä vaan oot liian kiireinen. Okay, Psalm 46:10. Psalmi 46:10. Okay, you're gonna love this. Sä tuut tykkäämään tästä tosi paljon. It says, "Be still and know that I am God." Siinä sanotaan, ole hiljaa ja tiedä, että minä olen Herra. I will be exalted among the nations. I will be exalted among in the earth. Psalm 46:10. Mikä se on suomenkielisessä? So be still and know that I'm good. Hopefully it's the same in your Bible. In our Bible it's 11, chapter 11. Okay. Laskekaa asenne ja tietäkää, että minä olen Jumala, minä olen korkea kansojen keskellä, korkea maan päällä. Now, do you know what the word be still means in the Hebrew? Tiedätkö mitä sana ole hiljaa niin kuin hebreaksi tarkoittaa? This is going to surprise you. Tää yllättää sut. The word means relax. Se sana tarkoittaa rentoudu. That means that you drive to IKEA. You drive to IKEA, the shop. Ja se tarkoittaa sen, että sä ajat IKEAan. And you go and find the most comfortable chair you can find. Ja meet ja hankit sieltä kaikkein mukavimman tuolin, mitä sä ikinä voit löytää. You buy it. Ostat sen. And you go home. Ja viet sen kotiin. And you put it in your special place. Ja laitat sen sinne spesiaalin paikkaan. And then you sit in it. Ja sitten sä istahdat siihen. And you say, Lord. Ja sitten sä sanot, Herra. I'm gonna relax. Mä aion rentoutua. I am going to be still. Minä pysyn tässä hiljaa. And that I'm going to know that you are God. Ja mä tulen tietämään, että sinä olet Herra. Eli tämä suome, sorry, I'm saying that this Finnish Bible is saying differently. Mitä se sanotaan siinä? Onko siinä, että olkaa hiljaa? Okay, stop worrying is the word what is be quiet. Well,
I'm going to encourage you have a look at vines and a few dictionaries and you'll find the relax word in there. Joo, ja siellä Raamatun käännös näissä tietosanakirjoista löytyy tää rentoutukaa. Is it possible that maybe you're too busy? Saattaako olla niin, että olet liian kiireinen? Okay, the second point. Toinen kohta. Find a quiet place. Etsi semmoinen hiljainen, rauhallinen paikka. Psalm 91. Psalmi 91. Verse 1. Ja jae 1. He who dwells in the secret place of the Most High. Joka korkeimman suojassa istuu. Do you have a secret place that you can go to? Onko sulla semmoinen salainen paikka mihin sä voit mennä? Do you have a special place where you go to be with the King of Kings and the Lord of Lords? Onko sulla semmoinen salainen paikka mihin sä voit mennä olemaan niinku ihan vaan kahdestaan Herran kanssa? You know, think about it this way. Ajattele näin. You know, I could be invited to meet President Donald Trump. Mut voidaan kutsua tapaamaan presidentti Donald Trumpia. Or the president of Finland. Tai Suomen presidenttiä. Or the queen of England. Tai Englannin kuningatarta. And you could go, oh, wow. Ja sä voit ajatella, että wow. But you know something? Mutta tiedätkö? When I go to the quiet place. Silloin kun mä menen siihen mun hiljaiseen salaiseen paikkaan. I go and spend time with the King of Kings and the Lord of Lords. Mä menen viettää aikaa Herrojen Herran ja kuningasten kuninkaan kanssa. And I'm going to be with him forever. Ja mä tuun olemaan hänen kanssaan ikuisesti. He wants to speak to you. Hän haluaa puhua sulle. And so the quiet place. Joten se rauhallinen, hiljainen paikka. Create a quiet place. Etsi semmoinen hiljainen paikka. Realize, the third point, realize that you are in a relationship with the Lord. Ja ymmärrä se, että sä oot suhteessa Herran kanssa. Sulla on suhde. Turn with me to Exodus chapter 33. Ja mennään sitten tonne toiseen Mooseksen kirjaan. Luku 3. And we're going to look at two verses, verse 7 and verse 11. Was it 33? Yeah, joo. Toinen Mooseksen kirja 33. And it says Moses' custom to set up the tent of meeting. Ja 7:stä eteenpäin. Far outside the camp. Sitten Mooses otti teltan, pystytti sen leirin ulkopuolelle. Everyone who wanted to consult with the Lord would go there. Ja kaikki, jotka halusi kohdata Herran, meni sinne. Can you imagine your heavenly father? Voitko ajatella taivaallisen isäsi? Can you imagine Jesus? Voitko kuvitella Jeesuksen? Saying, look, I love you so much. Sanomassa, että mä rakastan sua niin paljon. When are you going to come and talk? Milloin sä tuut juttelemaan munkaan? I love your prayers. Mä rakastan sun rukouksia, but kyllä. When are we going to talk? Mutta milloin me oikein jutellaan? And it's like he's there and he's looking at his watch and when are they coming? Ja hän on siellä ikään kuin niinku odottaa, katsoo kelloa, että milloinkahan se oikein tulee. Jesus died that you would have the most incredible relationship. Jeesus kuoli, että sulla olisi tämä ihmeellinen suhde. Have a look at verse 11. Katsotaan sitten tuota jaetta 11. And it says that inside the tent of meeting, the Lord would speak to Moses face to face as a friend would speak to his friend. Ja Herra, jae 11. Herra puhui Moosekselle kasvotusten, niin kuin mies puhuu ystävälle. The word friend there in the Hebrew is rea, R-E-A. R-A-E, hebreaksi on se ystävä siellä. And it talks about being a close personal friend. Ja se tarkoittaa olla semmoinen läheinen, henkilökohtainen ystävä. Someone that you can share the most personal details about your life. Semmoinen, jonka kanssa sä voit jakaa hyvin yksityiskohtaisia, henkilökohtaisen elämän asioita. And you know, the tent of meeting. Tiedätkö, se kohtaamisen teltta is waiting for you. Odottaa sua.
We can talk about the prophetic. Me voidaan puhua profetaalisuudesta. But the prophetic will flow out of relationship. Mutta profetaalisuus virtaa siitä suhteesta käsin. You want to talk about prophetic revelation. Jos sä haluat puhua profetaalisesta ilmestyksestä. It will flow out of hearing God's voice. Se virtaa siitä Jumalan äänen kuulemisesta. How are we going to hear God's voice unless we get into the presence? Kuinka me voidaan kuulla Jumalan ääni, jos me ei mennä siihen läsnäoloon? Yes, he can speak to you on the bus. He can speak to you while you brush your teeth. Hän voi puhua, kun sä oot bussissa tai peset hampaita. But isn't that, hasn't it ever been in your heart to go into the deep places? Ei, onko sulle koskaan tullut semmoinen halu sydämeen mennä siihen salaiseen syvään paikkaan? Now here's some thoughts for you. It's not on my notes, but we're going to go there anyway. Tässä on muutamia asioita sulle. Think of in Genesis. Mieti siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. It would speak that when the cool evenings blew, the cool wind blew or the evening breeze blew. Niin Herra puhuu siinä illan viileydessä. That the Adam and Eve would walk in the garden with the Father. Ja Adam ja Eeva kuljeskeli, käyskenteli siellä paratiisissa. And we know that they lost that relationship. Me tiedetään se, että he menettivät sen suhteen. Because of sin. Synnin tähden. But I think there would have been many, many nights. Mutta uskon, että oli ollut monia, monia iltoja. We don't know how long they were in the garden for. Ei me tiedetä, miten kauan he olivat siellä paratiisissa. Thousands of nights. Ehkä tuhansia öitä. Where Adam would say, Eve, Eve. Jossa Adam sanoo, Eeva, Eeva. Can you feel the breeze? Voitko tuntea tämän tuulen? The sun's going down. Aurinko on laskemassa. Can you hear him? The father's coming. Kuulet sä hänet? Isä He's tulee. Coming. Hän tulee. We're going to walk with him. Me kuljetaan hänen kanssaan. We're going to talk to him about the animals we named today. Me kerrotaan hänelle kaikista niistä eläimistä, jotka me nimettiin tänään. And then you read what Jesus did. Ja sit sä luet siitä, mitä Jeesus teki. The first Adam fell into sin. Ensimmäinen Adam lankesi syntiin. The second Adam, who is Christ. Toinen Adam, joka on Kristus. Destroyed sin in the flesh. Tuhosi synnin lihassa. Just a couple of weeks ago we celebrated Easter. Pari viikkoa sitten vietettiin pääsiäistä. Think of what Jesus said to Mary Magdalene. Mieti sitä, mitä Jeesus sanoi Maria Magdalenalle. Mary, don't touch me. Maria, älä koske minuun. I haven't ascended to the Father. En ole vielä mennyt isän luokse. But I go to my Father and your Father. Mä menen mun isän ja sun isän luo. I go to my God and your God. Mä menen mun Jumalan ja sun Jumalan luo. And what Jesus was saying is the way to the Father has now been opened. Ja siinä Jeesus tarkoitti sitä, että se tie isän luokse oli avattu. And if you wanted to, when the cool evening breezes blow, you can walk in the garden with the Father. Ja ihan samalla lailla sinne illan viileydessä, kun he olivat, niin sä voit kulkea isän kanssa. You can be in there with him in the presence. Sä voit olla siellä hänen läsnäolossaan. You can be listening to his counsel and his words. Ja sä voit kuulla hänen ohjaustaan ja hänen sanojaan. And if you talk about prophetic, ja jos puhutaan profetaalisuudesta, it will come out of this very deep and intimate relationship with him. Nousee tästä syvästä, intiimistä, läheisestä suhteesta. And the Lord God's been waiting for you for such a long time. Ja Jumala on odottanut sua pitkän aikaa. When are you coming? Milloin sä tuut? When are you coming? Milloin sä tuut? When are you going to really come to know me? Jos sä todella opit tuntemaan minua, milloin sä tuut siihen paikkaan? You know, sometimes we don't come. Joskus me emme tule. I knew what it is to be beaten as a child. Mä tiedän, miltä tuntuu olla hakattu pieni lapsi. Sometimes we have things that happen in our life that cause us to think of the word father, for example. Joskus meidän elämässä on sattunut semmoisia asioita, että isä sanana. And the name doesn't bring joy to us. Ei tuo meille minkäänlaista iloa.
But our heavenly Father was nothing like that. Mutta meidän taivaallinen Isä ei ole mitään sellaista. And sometimes we can have, as Margot said yesterday, we can have this relationship with God. Ja niin kuin Margot sanoi eilen, että meillä voi olla semmoinen suhde Jumalan kanssa. When I'm good, he loves me. When I'm not good, he doesn't love me. Että se, sitten kun mä oon hyvä, niin hän rakastaa minua, ja sitten kun mä oon paha, he doesn't love you. Hän ei rakasta sinua. And you know, the thing is that he does love us. Ja meillä on se käsitys Jumalasta, mutta totuus on ja ihmeellinen asia on, että hän rakastaa meitä. To be in his presence, to hear his voice. Kuulla, olla hänen läsnäolossaan ja kuulla hänen äänensä. Okay, another couple of points and I'm finished. Muutamia kohtia vielä ja sitten lopetetaan. The other one is when you're in that quiet place. Silloin kun sä oot siinä hiljaisessa rauhallisessa paikassa. Jutellen isäsi kanssa. Go and take notes, journal. Ota muistiinpanovälineet siihen. Write down the things that touch your heart. Kirjoita ylös niitä asioita, jotka sun sydäntä koskettaa. I love writing letters to God. Mä tykkään kirjoittaa kirjeitä Jumalalle. I fill up about 5 big books. Mä täytän viisi semmoista paksua kansiota joka vuosi. And I love doing that besides my prayer life. Mä tykkään tehdä sitä mun rukouselämäni aikana. The last point. Viimeinen kohta. Learn to meditate on the Lord and on his word. Opettele mietiskelemään Herraa ja hänen sanansa. Here's some scriptures for you. Muutamia sanan paikkoja sulle. Psalm 119. Psalmi 119. And verse 55. Ja 55. I reflect at night on who you are. Sorry. That's fine. You're doing well, Minna. 119 ja 55. Yölläkin minä muistan sinua, sinun nimeäsi, Herra. Look at Psalm 48, verse 9. Psalmi 48 ja 9. O Lord, I meditate on your unfailing love. Se oli Psalm 119, verse 48. 119. Ja se psalmi 119 ja 48. That's okay, you can read that one. I honor your love and your commands. I meditate on your principles. That's fine, you can read that one. Psalmi 119, 48. Minä kohotan käteni sinun käskyjesi puolen, jota rakastani, ja mietiskelen sinun lakejasi. You know, there was a woman who lived in the 17th century. 1700-luvulla eli eräs nainen. By the name of Madame Jean Guyon. Tämmöinen kuin Madame Jean Guyon. And the church at that time put her into prison because of her revelations. Sen aikainen seurakunta laittoi hänet vankilaan niiden ilmestysten takia, joita hänellä oli. And she had an incredible relationship with the Lord. Hänellä oli ihmeellinen suhde Herran kanssa. And she would just get in a place with God. Hän meni semmoiseen paikkaan Herran kanssa. Where she said this, she became so quiet. Jossa hän kertoi, että hän oli niin hiljaisuudessa. That the only thing that would move her was the Holy Spirit. Että ainoa asia, joka häntä niin kuin liikutti, oli Pyhä Henki. This lady had an incredible relationship with him. Hän tällä naisella oli ihmeellinen suhde Jumalan kanssa. You know, many times people are looking at what are you doing in ministry? Monesti ihmiset keskittyy siihen, että mitä sä teet niinku palvelutyössä. How is God using you? Kuinka Jumala mua nyt sitten käyttää? How effective are you in your revelation? Kuinka suuri vaikutus sulla on? And that's all really wonderful. Se kaikki itse asiassa on ihan mahtavaa. But unless there is this place of intimacy. Mutta jos ei ole sitä intiimiä suhdetta, sitä paikkaa. We're not going to move forward. Me ei päästä niinku liikkumaan eteenpäin. As I said today. Niin kuin sanoin tänään.
there is another side to the ministry. Palvelutyössä on aina se toinen puoli. You know, John Wesley, who was the founder of the Methodist Church. Metodistikirkon perustaja John Wesley sanoi. He was so impressed with Madame Jean Yong. Hän oli hyvin vaikuttunut tämän Madame Jean Guyonin sanoista. That he translated a lot of her writings from French into English. Ja jolloin hän niinku hän käänti paljon tämän madamin kirjoituksia ranskasta englannin kielelle. So I'm nearly finished now. Olen melkein lopussa nyt. But do you believe God wants to speak to you? Uskotko, että Jumala haluaa puhua sinulle? Do you believe he wants to take you into places you've never been to before? Uskotko, että hän haluaa viedä sinut semmoisiin paikkoihin, missä sä et ole koskaan ollut hänen läsnäolossaan? I have so much fun in a meeting like this. I so enjoy it. Mä niin nautin tämmöisistä kokouksista. But there are times when I just get lost in God. Mutta on myös niitä hetkiä, jolloin mä vaan ihan katoan sinne Jumalan läsnäoloon. And there are treasures that he has shown me. Ja sieltä mä löydän niitä aarteita, joita hän mulle that näyttää. That has just changed me forever. Ja ne saa aikaan muutoksen mun elämässä. And you know, how can we move in the prophetic, in the power of the Holy Spirit? Kuinka me voidaan liikkua profetaalisuudessa ja Jumalan voimassa? If we can't hear him. Jos me ei kuulla hänen ääntään. And do you just want to hear him? Haluatko sä vain kuulla hänet? Maybe the Lord's saying you're going to walk with me in the cool of the evening. Ehkä Herra haluakin sanoa, että sä käyskentelet mun kanssa siellä illan viileydessä. Or you're going to be maybe in Psalm 23. Ehkä psalmissa 23. And the Lord's my shepherd. Jossa sanotaan, Herra on minun paimeneni. It says he leads me beside still waters. Hän vie minut virtain vetten tykö. Can't you imagine a beautiful warm summer's day? We need one. Voitko kuvitella semmoinen ihana lämmin kesäpäivä? And you take off your shoes and socks. Ja saatat kengät ja sukat pois jalasta. And you put your feet into a cool stream. Oh, ja sä laitat jalat siihen kylmään, viileeseen virtaan. And Jesus comes and sits beside you. Ja Jeesus tulee siihen ja istuu sun vierelle. And he takes off his shoes and socks. Ja hän ottaa kengät ja sukat and pois. And he puts his water in the stream. Ja laittaa jalat sinne veteen kanssa. And he says to you, doesn't that feel good? Ja hän sanoo, että eikö tunnu ihanalta. That's the relationship. Se on se suhde. You're seeing it, aren't you? Yes. You're a wonderful interpreter. You're brilliant. Yeah, so the Lord wants to speak to you about your life. Herra haluaa puhua sulle sun elämästä. About your family. Sun perheestä. About the school and your work. Sun koulusta ja sun työstä. About the church. Seurakunnasta. About your city. Sun kaupungista. About the nation. Kansakunnasta. And the nations of the world. Ja maailman eri kansakunnista. Now, Margo and I, we come and we love praying for people. Margot ja minä me tykätään rukoilla ihmisten puolesta. But we have greater joy when we watch you praying for one another. Mutta siitä on suurempi ilo, kun me nähdään, että kuinka te rukoilette toinen toistenne puolesta. We're not the focus of this weekend. Me ei olla tämän viikonlopun niin kuin fokuksessa, keskiössä. Jesus is the focus of this. Jeesus on tämän viikonlopun keskiössä. We're only here to assist the Holy Spirit. Me ollaan täällä vain avustamassa Pyhää but Henkeä. We would like to pray with you. Mutta haluamme tietenkin rukoilla kanssasi. But I know that there are some very powerful revelation gifts that are amongst you. Mutta mä tiedän, että täällä on paljon semmoisia ilmestyslahjoja teidän keskuudessa. If you don't have a powerful revelation gift, jos sulla ei ole semmoista valtavaa ilmestyslahjaa, you can pray a powerful prayer of blessing. Sä voit rukoilla semmoisen voimallisen siunauksen rukouksen. Speak a word of encouragement. Sä voit puhua rohkaisun sanan. Or maybe you need just to put your arm around the person and just tai ehkä vaan laitat käden jonkun ihmisen ympärille. But you know what I'd love now is just a little bit of quiet music. Mennään ja jos pientä hiljaista musiikkia. And maybe in groups of three and four. Ehkä 3-4 hengen ryhmissä. And sometimes you hear a prophetic word and it stirs a prophetic word in you. Joskus sä kuulet profetaalisen sanan ja se ravistaa sun sisintä. And if you're a visitor here tonight, ja jos sä oot täällä vierailija, you know, if you feel uncomfortable, come and see us and we'll pray with you. Jos susta tuntuu epämukavalta, niin tuu meidän luo, niin me rukoillaan sun puolesta. But if you're brave,
Mutta jos saat rohkea. You know, this is about you moving in a new level of the prophetic. Tässä on kyse siitä, että sä siirryt seuraavalle tasolle profetaalisuudessa. Moving as people who would know him. Liikkuen ihmisinä, jotka tuntevat hänet. People of relationship. Suhteen ihmiset. People of his love. Hänen rakkautensa ihmiset. People that God wants to speak. Ihmisten, joille Jumala haluaa puhua. And we can do that now. Me voimme tehdä sen nyt. And may everyone, not one person, leave that door not being blessed. Ja älköön kukaan ihminen lähtekö ovesta ulos ilman siunausta. Do you think we can do this? Luuletko, että voimme tehdä tämän? From what I've known of the people I've met here, you can do this very well. Ja se mitä mä oon oppinut, niin te voitte tehdä tämän asian, te pärjäätte hienosti. Kimmo, if you have some quiet music, you might like just very quiet. Kimmo laittaa musiikkia. We don't have to shout our prayers. Ettei tarvi huutaa rukouksia. And this releases the musicians so that they can get into places of prayer. Ja tämä vapauttaa sit ylistysryhmän myöskin rukoilemaan. If you're a young person, pray for an older person. Jos sä oot nuori, niin rukoile jonkun vanhemman puolesta. And if you're an older person, pray for a younger person. Ja jos sä oot vanhempi, niin rukoile jonkun nuoremman puolesta. And maybe tonight you're ready to step out with a scripture, a word, a picture in your heart. Ja ehkä sä tänä iltana saat valmis astumaan ulos tuoda sen sanoman, sen kuvan tai jonkun sanan, mikä sun sisimmässä on. And because that word can be power-filled in the Holy Spirit. Ja pyhässä hengessä tämä sana voi olla hyvin voimallinen. It can bring total transformation. Se voi todellakin tuoda täydellisen muutoksen. To people here. Let's stand. Ihmisille täällä noustaa ylös. Father, we thank you for the journey into the prophetic. Isä, me kiitetään tästä matkasta profetaalisuuteen. Lord, we thank you for the different ways you work in us and through us. Kiitetään kaikista niistä erilaisista tavoista, joilla sä teet työtä meissä ja meidän kautta. Lord, to know that the great God of heaven actually wants to speak to us. Tietoisuus siitä, että taivaiden Jumala todella haluaa viettää aikaa meidän kanssamme. And to speak to me as an individual. Ja puhua yksilöllisesti, henkilökohtaisesti minulle. Oh Lord God, I'm amazed. Oi Herra, mä oon ihmeissäni. And so Father, as I go into ministry now. Ja Isä, nyt kun menen palvelemaan. Lord, speak to me. Puhu mulle. Minister to me. Palvele minua. And Lord, allow me to minister and bless another wonderful person in your family. Ja auta mua palvelemaan jotain vieressäni olevaa ihmistä. Lord, that I might love each person deeply. Että mä voisin rakastaa jokaista kohtaamaani ihmistä syvästi. And minister to them. Ja palvella heitä. That they would rise up to be the most amazing people. Että he voivat nousta olemaan niitä mahtavia, ihmeellisiä ihmisiä. That you have planned them to be. Jotka sä oot suunnitellut olemaan. Okay, as the music starts. Ja kun musiikki alkaa. Don't just think of someone. Älä ajattele vaan nyt jotakin. Look around and say, right, who can I pray for? Vaan kattele ympärille ja kysele Herralta, että kenenköhän puolesta mä voisin lukea. Praying for the person next year, that's good. Jos susta mieluummin tuntuu siltä, että sä haluat rukoilla vieruskaverin puolesta, se on ok. If you feel comfortable to choose a total stranger, that's good. Jos sä haluat valita ihan jonkun vieraan ihmisen, niin sekin on hyvä. But it's time to step out. Mutta on aika astua ulos. You know, we've done this many times in Oulu. Me ollaan Oulussa tehty tämä monta kertaa. And one night the people were saying, look, it's 10 o'clock and no one's even had coffee. Ja eräänä iltana joku sanoi, että hei, kello on jo 10 illalla ja kukaan ei ole vielä saanut kahvia. And some of those nights would literally go to 12 o'clock. Ja jotkut niistä illoista, ne jatkuu oikeasti keskiyöhön asti. So are you ready to step out? Ootko valmis astumaan eteenpäin? I'm pleased that one person's ready to step out. Mä uskon, että on kiitollinen, että yksi ihminen on valmis astumaan. Yeah. Let your motivation be love. Olko sinun motivaatiosi rakkaus. Let's go and do it. Tehdään se. I'll hand over to you.